Alonson takaa ja varmasti kaikin keinoin yrittää tuohon lähtöön. Sato pysähtyi tonne, sammutti autonsa tohon. Kyllä. Ennen lähtöpaikkaa vahingossa ilmeisesti. Siihen loppui Saton kisa. Takuma Satolla heti ongelmia, kuten näette, keltainen lippu liehuu ja niin kauan kuin siellä yksi auto on tällä tavalla lähtöruudukossa lähdetään, jos sitä ei saada poistettua uudelle lämmittelykierrokselle. Ei se on niin kaukana takana, että ei haittaa lähtöä. Et kyllä Charlie Whitein todennäköisesti lähettää, kyllä. Lähtövalot syttyvät, viimeinen valo palaa ja näin lähdetään matkaan. Kuinka lähtee Alonso? Lähtee jälleen. Nyt en totuttu aivan loistavasti, mutta Montoya saa myöskin hyvän lähdön. Kuinka käy siinä taistelussa? Montoyan aivan rintarinnan Alonson kanssa, kun tullaan ensimmäiseen mutkaan. Alonso Montoya edelleen rintarinnan, aivan loistava lähtö Montoyalta ja Montoya ampuu kärkeen. Juan Pablo Montoya kärkeen tuossa mutkayhdistelmässä ja Alonso jää lähdössä kakkoseksi. Montoya kolmantena, nähdäkseni Barrichello on siinä noussut neljänneksi. Fisichella 5, Trulli 6, Michael Schumacher 7. Siinä järjestys ja Takuma Satolla on vähän kiire näiden miesten kanssa. Sieltä tulee Kimi Räikkönen, joka korjailee heti omia asetelmiaan. Kimi ottaa sieltä Ralfin välittömästi tässä tilanteessa ja nyt näyttää niin hyvältä kuin vaan olla ja saattaa. Kimi on siinä Schumacherin perässä heti kahdeksantena, eli aivan loistava lähtö myöskin Räikköseltä. Nyt alkaa näyttää hyvältä. Montoya pystyy tässä kohtaa auttamaan Kimiä älyttömän paljon, nimittäin tuo lähtö Montoyalta. Se oli aivan loistava, koska Renault lähtevät yleensä huomattavan paljon paremmin kuin ketkään muut. Näyttää, kato, nyt näkyy McLarenin vauhti. Montoya vetää heti karkuun ja todennäköisesti vähän painavammalla autolla. Safety car, se loppui siihen heti. Safety car radalle, turva-auto radalle ja puhuttiin siitä, että kisassa mitä tahansa saattaa tapahtua. Takuma Sato sammuttaa autonsa lähdön jälkeen heti turva-auto radalle. Montoya, Alonso, Jenson Button 3 kärki, Rubens Barrichello 4, Giancarlo Fisichella 5, Jarno Trulli 6, Michael Schumacher 7. Ja kyllä nähdäkseni Kimi sieltä tuli Ralf Schumacherin ohi, se nähdään aivan hetken kuluttua, jos ohjaaja malttaisi näyttää tuota letkaa, kun he sieltä tulevat. Katsotaanpa tästä, jos eipä näy tästäkään.